No niin, terve. Näytä tässä mun oma paikkaani. Worldi. Ihan survivalissa tehty. Tää välillä pätki, mutta työt enää sitä. En tiedä kyllä miksi. Ai niin. Tää hieno. Kellari ja maanalaiset tunnelit. Tässä ekassa arvossa on työkalut. Täällä on oikein pitkä käytävä. Mutta ei tää nyt mikään pitkä ole. Suojdut. Täällä on minun tunneli. Täältä minä käyn kaikki jutut, mutta ei sillä ole mitään ihmeistä, joten siinä ei mitään näytettävää. Ruokaa ei ole paljon. Täällä on aarteet. Tuolla näkyy. Ja tässä on blogi. Tuossa on kirjoituspiirre, blogir ja muut randomit, vaikka se pitäisi olla blogit ja muut randomit. Tässä. Täällä on taulu. Ootkaa, mie nukun yön yli. Taulu, kirjahylly, ikkuna. Tuossa on tuommoinen. Ettei pääse creeperit niin varalta Iron Door. Kalastusmaja ja uinti. Ikkuna hui uimallas. Täällä on tämmönen 4 venettä. Ja sitten on blols. Ja sitten kun täällä on tämmöset tikapuuta. Näin. Ja täällä on joku ihme randomi. Tässä tämmönen valaistu huone. Niin. Tässä on uima-allas. Hui. Ja tuossa on tuommoisia, mutta minä en jaksa niitä nyt ottaa. Ne on hienoja koristeita. Tuossa hyppylauta. Vain 3V+. Hui! Mukavaa! Painu vettuun. Tässä on joku tämmönen, tää on vielä vähän kesken. En tiedä täällä vielä tarkoitusta, tämmönen pikkunen. Täällä on sitten tunneli. Tässä on tämmönen kasvit ja hedelmät. Tämmösiä. Ai niin, tää pitää nyt pumpkineita. Täällä on tämmönen mini hotellikasvistus. Keksi vaan. Kasvi. Jumalauta. Tässä on tämmönen, ja täällä on tämmönen pieni. Tämmönen, tänne voi aina se oleskeli. Ja sitten täällä on pikku taulu. Tämmönen minun maja matala on tää. Ja tässä tietenkin minun kasvimaa. Tähän pitää olla tänne. Sitten tämmönen normi. Toivottavasti tykkäsit. Hei hei!